Olemme Outokummun urheilutalolla. Kohta alkaa ammattinyrkkeilyilta ja sen pääottelussa toinen alemman raskaan sarjan SM-nyrkkeilijä tulevana syksynä. Tässä minun edessäni Pielisen kivinyrkki Mononen. Mutta tässä on mies, jonka piti otella, mutta jostain syystä tämä puupää, Janne Forsman, ei tullutkaan ottelemaan. Mikäs miestä vaivaa? Vähän sairastellut ja näin. Pelottiko? Ehkä vähän voi olla, että pelotti. Joku sanoi, mies tuolla, hänen valmentajansa Petro Koskimies sanoi, että Jannella on vain yhden erän kunto. Miten SM-otteluun voi valmistautua toukokuussa, jos syksyllä otellaan, niin yhden erän kunnolla? Mitä olet mieltä, Malmi? No, ottelu kestää tasan se yksi erä, tai ei sitäkään, kun Mononen on semmoisessa koirauintiasennossa selallaan ja joutuu vaihtaa lajia. Että mitä turhaa se kestää se erän. Niin. Kivinyrkki, mitä me tehdään näille kavereille, jotka ovat tuolta Haminasta ja Vaasasta, puhuvat suuria täällä Outokummussa? Mitä tapahtuu syksyllä Joensuussa? Siellä lyödään miestä kovaa. Kuinka? Kovaa. Tämä mies Narkko. Jarmo Tolvanen täällä ylhäällä, Monosen valmentaja on vähän eri mieliä, hymyilee. Pitääkö tämän pojan puhe paikkansa vai onko tämä vain tuuli, joka huulia heillä? No jos tarkoittaa Markosta, niin Marko tekee työn tuolla kehässä ja siihen voi luottaa, se ei paljon puhu. Minä puhun Markon puolesta, mutta Markon nyrkit puhuvat kehässä ja mitä tulee Petroon, niin Petro on kova puhumaan, mutta puheen asteelle se on aina jäädäkin. Ja Janne, sulla on aikaa nyt, jos ehkä lokakuun puoleen väliin on suunniteltu SM-ottelua alemmassa raskaassa sarjassa 10 erää Joensuuhun teidän välillä. Miten sä saat siihen mennessä itse hierottua semmoisen kuntoon, että 10 erää kestää? Vai tarvitaanko Monosen kanssa edes 10 erää? No ei siinä välttämättä tarvita, mutta kunto on kyllä sellainen, että piis. Monta ammattimatsia sulla on tähän mennessä? 4. Ja kaikki voi. Kuinka monta keskeytystä? 1. Marko, monta matsia sulla on ammattilaisessa näin niin tämä illan ottelu? 3. Ja niistä voittoja? 3. Keskeytysvoittoja? 0. Se tarkoittaa sitä, että sinä voisit voittaa kesken näillä lukemilla, mutta Markolla menee 10 erää hieroissa sinun kanssa. Jarmo, onko minun tulkinta oikein vai lähteekö Haminan puupää ennen aikoja? No kyllähän kivi voittaa aina puun, että voi sanoa, että tämä on meille helppo ottelu, eikä kerrota sitä taktiikasta se enemmän. Että jos jännittää ja haluat luovuttaa tässä vaiheessa, niin Janne voi luovuttaa ja se ottaa. Joo, sen näkee kyllä hyvin sitten. Vaasan Vonkalle, Petro Koskimies, sinä kuuntelet vielä rauhallisena, mites kun ottelu lähestyy, onko maltti menetetty silloin vai joko asiat on hoidettu siihen mennessä siihen kuntoon, että Monosesta ei vastusta ole? No me tiedetään, ettei siitä ole vastusta, että sehän on selvä asia. Ja tosiaan Jarelle, että kyllähän niin maine puhuu puolestaan ja teot puhuu puolestaan, että kyllä hän tietää ja siksi hän pelkääkin jo tuossa. Jos kuvatte tuo jalkoja, niin sehän vapisee jo tuossa valmiiksi, No niin. Ei todista ollenkaan ja Puheet pois Vonkalle. Kysytään lopuksi vielä, että monesko erä ja kuka voittaa Joensuussa, kun SM-ottelu alemmassa raskaassa sarjassa syksyllä isketään? Janne Puupää Forsman vai Marko Pielisen kivinyrkki Mononen? Kumpi vie matsi? Kyllähän se puupää vie, ettei mitään. Ja mikä on erä? Kyllä me lähtisin veikkaan, että 7 lähtee. Oikein uppari leukotreeni. Siitä pyörii. Kyllä. Vonkalle. Niin kuin Janne sanoi, niin hän voittaa, mutta mä veikkaan, että se loppuu jo ekaserästä. Et sä et komppaa ihan 7 erää? No, Siihen asti Janne on pehmitetään. kohtelias, se on kohtelias, mutta mä en ole kohtelias, mun ei tarvitse olla kohtelias. Niin mä sanon reilisesti, että se loppuu ekaserässä. Jare, mikä on lopputulos? Petro taas heitti tuommoisia utopioita, jolla ei ole mitään merkitystä, mutta minä sanon suoraan, että Marko voittaa 6. erässä keskeytyksen. Ja Markon viimeinen sana on sinulla. Mä lähden ottelemaan 10 erää ja Siinä se on. siinä se on. Mä luotan kuntoon. Tällä hetkellä tilanne on toukokuussa tämä. Syyskuussa tai todennäköisimmin lokakuussa Joensuussa nähdään, kumpi vie alemman raskaan sarjan Suomen mestaruuden. Tämä on tässä. Tämä on tässä.